metsän tarinoita. Rauni ja Jänis. Tässä metsänvartija Rauni, virkamiesvirkailija. Tässähän se, Rauni. Kurssisi priimus, olet aika välkky vai? Luulet kai tietäväsi kaiken. Osaatko sanoa, mikä tämä on? Tahra. Ketsuppia ja turaussinappia. Ei, tarkoitin tätä virkamerkkiä, Rauni. Tällaisen sinäkin saat rintaasi sitten, kun sinusta tulee pätevä metsänvartija. Tutkinnostasi puuttuu enää vain työssäoppimisjakso ja sitten loppukoe. Kysyttävää. Onko virkamiesvirkailija oikea nimi? On. Ja tämä on virkamiesvirkailijan virasto. Virallisesti kyllä. Virkistävää. Säännöt on selvät. 1. Pidä huoli, että metsä on siisti. 2. Katso, että vapaa-ajan toiminnalle on sopivat puitteet. Esimerkiksi lenkkeilyreitti olisi hyvä. Ja 3. Huolehdi, etteivät kävijät pidä liikaa meteliä. Saat äänimittarin. Muista, että olet osa tiimiä ja tee hyvää työtä, eikö niin? Joo, kuulun tiimiin, kuitti. Teen huipputyötä, kuitti. Tämä näyttää oikealta paikalta. Huhu, ketään kotona? Uhu. Heipä hei. Kuka siellä? Kukas sinä olet? Metsänvartija Rauni palveluksessa. Metsänvartija? Täällä takametsässä. Wow, harvinaista. Hauska tutustua. Minä olen Jänis. Onko nimesi Jänis? Kyllä vain. Meitä on 258. Äidiltä ja isältä loppui nimet kesken. Kenelle oikein puhuit tuolla? Parhaalle kaverilleni Kaijulle. Meillä on hauskat jutut. Arvaa mitä? Joskus jopa tiedän etukäteen, mitä se aikoo sanoa. Kaikki tarvitsee joskus ystävää. Totta. Hauska tavata, Jänis. Odota! Kelpaako apuri? Sihteeri? Joku, joka nostaa, kun kaadut. Sehän olisi ihanaa. Olen aina halunnutkin apurin. Hienoa! Näytän sinulle takametsää. Mikä tuo ihana tuoksu on? Takametsän ylpeys. Oravasiskosten kaatopaikka. Ei. Tämä ei vetele. Kuka tuo on? Metsänvartija Rauni. Kaatopaikkanne, joka kyllä tuoksuu ihanalta pesukarhun nenään. Rikkoo säännön 4 pykälää 15. Metsässä täytyy kerätä roskat, pyyhkeä maaperä ja kuurata puut puhtaiksi. Mitä hölynpölyä tuo on? Minä en laadi sääntöjä, mutta panen ne toimeen. Ja suosittelen, että maksatte sakon pikimmiten. Meillä onkin paikka tällaisille lapuille. Vai mitä, Roosa? Niin, roskakasa. Nenäkästä käytöstä. Hei, siitäkin pitäisi sakottaa. Hei, älä viitsi. Hienoa, apuvartija Jänis. Jatketaan hommia.
Olipa hauskaa. Sakotetaan lisää. Homma hanskassa. Mitäs sitten? Takametsään tarvitaan kunnollinen lenkkeilyreitti. Sillä paikan saa kartalle. Mitä on lenkkeily? Lenkkeily on käytännössä juoksemista. Ehkä voisit näyttää mallia. No, mikäs siinä, jos se sitä vaatii? Hyvin menee! Jaksaa! Tuoko on hauskaa? Ja voilà! Lenkkeilyä! Tämä on desibelimittari. Mittaa äänen voimakkuutta. Wow! Tuo onkin hyödyllinen vehje. Mihin sitä tarvitaan? Tällä katsotaan, ettei metsässä meluta 10 jälkeen. Kokeillaan. Wow! Melkoinen laite. Kokeile sinä. Tuo oli aika hyvä. Mitä ihmeen kummaa? Näin. On hyvä tietää, jos metakkaa on liikaa. Hei! Kokeilen, saanko viisarin loppuun asti. Mitä kehveliä täällä mölytään? Eikö käynyt mielessä, että olen yöeläin? Se tarkoittaa, että nukun päivisin. Anteeksi, tohtori Pölli. Me vain mittaillaan melutasoa iltaa varten. Oh. Melutaso ylittyi. Olipa mainio päivä. Jännä nähdä, mihin tuppaudut huomenna. Mitä nuo aikovat? Olemme päättäneet, ettei tänne kaivata metsänvartijaa. Täällä oli asiat vallan hyvin ilman vartiointiakin. Ettäs muuten tiedät. Roska-auto hakee sinut pois. Mutta luulin, että pärjäsin hyvin. No, Ei, ei et nyt ihan kyllä sillä tavalla pärjännyt kyllä. ollenkaan. Mutta minä... Nyt minusta ei ikinä tule metsänvartijaa. Oliko pakko? Teidän sietäisi hävetä. Saitte uuden ystäväni itkemään. No, älähän itke. Eihän tässä kuinkaan käynyt. Niin, ja pakko myöntää, me saatiin siivottua. Kaatopaikka näyttää nyt kivemmalta. Ja minä kokeilin sitä lenkkeilyä ja ihan hurahdin. Kenties olimme liian ankaria. Kyllä sinä voit jäädä. Ihan oikeastiko? Totta kai. Teinkö sinun mielestäsi hyvää työtä? Todellakin. Me ollaan hyvä tiimi. Eli tein hyvää työtä ja hankin tiimin, juuri niin kuin virkamiesvirkailija toivoi. Loistavaa!
Täällä on uusi kotisi. Tervetuloa takametsään.